kiekko viivalle kemiläiselle. Ensimmäistä kertaa mennään tässä erässä Saipa-alueella, mutta ei kauaa. McIntyre tulee Mankinen mukana. McIntyre apuu! Komea maalin! Yläputken kautta sisään ja ensimmäisessä erässä parjattu kanadalaissentteri aukaisee tämän pelin maalihanat upealla laukauksella. Jypin Erik Perrinin kentällinen hyökkäsi syvään. Hyökkäyskolmikko syvällä ja kemiläinen menettää kiekon. Jesse Mankinen tyrkkää eteenpäin ja on upea laukaus McIntyreilta. 0-1 maalitekoaika 21-38. Nyt tuntuu Jypillä olevan intoa. Ja viivalla vielä Luoma katkaisee. Tyhjät pois ja laukaus maaliin! Mikko Luoma kauden neljäs osuma. Lukemat muuttuvat 1-1. Hyvä viiva pysäytys Konkari puolustajalta pari askelta eteenpäin ja raju laukaus yllättää Andreas Bernardin. Toisen erän ensimmäiseen 5 minuuttiin molemmat onnistuvat maalin teossa. Tuppurainen ja Mäenpää kaivamaan kiekkoa pois. Matti Järvinen tulee sinne apuvoimiin. Ikonen tulee Salsinon ohi heittämällä ja sitten nousee tuomari käsi pystyy rangaistuslaukauksen merkiksi. Ja näin 19-vuotias Ikonen rankkaria ampumaan Andreas Bernardia vastaan. 7 maalia Ikosella tilillä tällä kaudella, mutta eipä tule 8. Uppurainen kaataa Järvisen ja molemmat tuomarit nostavat saman aikaan kätensä pystyyn. Saipalle on luvassa ylivoimaa. Bernard lähtee maalin suuntaan pois. Mankinen ottaa rauhassa omista lähdön. McIntyre maalahti toisen erän loppupuolella. Sam Löfqvistiä ei paljon kentällä näkynyt. Kalle Maalahti on ottanut Löfqvistin paikan. McIntyre pelaa keskikaistaa. Veto paikan ja siirretty rangaistuksen aikana. Saipa menee johtoon heti erän alkuun. Tällä kertaa 1:25. Saipa tarvitsee erän alkuun maalintekoon. Toisessa erässä se tarvitsi 13 sekuntia enemmän. Hämäläinen nostaa kiekon tyhjään tilaan. Kauppinen, Löfman, laituri tulevat takamatkalta hyökkäykseen mukaan. Ja Tuppurainen kiekon nappaa ja siinä Juuso Ikonen ei tee maalia. Tilanne jatkuu ja Anssi Löfman rokottaa entistä seuraansa vastaan. Peli tasoittuu 2-2. Sama kaava jatkuu edelleenkin Jyväskylässä 3. erä, mitä toisessa erässä. Ensin Saipa tekee johtomaalin ja heti perään kotijoukkue tulee tasoihin. Anssi Löfmanille maali on tämän kauden 3. yhteensä 9. tehopiste. Ja Juuso Ikonen ja Jani Tuppurainen tämän paikan pitävät. Ja samalla saan korviini tiedon, että sen vuoksi kestää niin kauan, että sitä ollaan meidän ulkolähetysautossa käyty tarkistamassa ja nyt se tuomio tulee. Ja se on maali. Mutta vahva suoritus Jaatiselta kuitenkin nähdään. Jatkaa edelleen hyökkäys päädyssä. Pois odottaa keskustassa Perriin maalin edustalla. Nyt tulee Mäenpäälle yllättävän paljon tilaa. Laukaus ohi maalin. Kalteva pois. Mäenpää nyt ranteella paikka. Mäenpäällä ja kiekko pomppii maaliin Johan Larssonin lavasta. Johan Larssonille muuten toinen oma maali 2 peräkkäiseen otteluun. Lukemat muuttuvat 3-2. Mäenpää saa 2 paikkaa ja lopulta kiekko pomppii sisään. Maalahti. Taisin alaspäin. McIntyre. McIntyre on kyllä aivan eri mies ollut ensimmäisen erän jälkeen tässä pelissä. Ja suoraviivaisesti runnoo itsensä maalille. Kiekko on maalissa. Jaha. Katsotaanpas nyt. Maalia näytetään. Jouni Saukkonen näyttää maalin. Ei videotarkastusta. Saipa tulee tasoihin 3-3. McIntyre on jälleen rustaamassa Saipalle seuraavaa osumaa. Selvittää pois. Flint taklaa poisin nurin. Ja kyllä, siitä näyttää Jouni Saukkosen käsi olevan pystyssä. Laita taklauksesta lähtee Markku Flink istunnolle. 1:20 on jäljellä. Saipa pystyy hyvin puolustamaan tämän viimeisen minuutin alivoimaisena. Tuppurainen ja tässä on viimeinen paikka rakentumassa. Hubacek, Bielman ja game saver Andreas Bernard!
minuuttia jäljellä ja mikä seivi tulee italialaismaalivahdilta. Ja ensimmäinen laukoja on Saipan David McIntyre. Olisi valmiina, tuomarikin antoi jo luvan, mutta kiekko puuttui keskiympyrästä. McIntyre oli vähän ihmeissään, että miten tästä nyt maalia tehdään. 1+2 tehopisteet tänään, samat tehopisteet joukkueiden ensimmäisessä kohtamassa tällä kaudella. Ja kiemurelle kaarelle lähtee David McIntyre. Ampuu komean maalin räpyläkäden yläpesään. Jesse Mankinen on seuraava Saipan ampuja. Ja nyt on kova paikka, jos Mankinen tästä maalin tekee ja tekee. Tällä kertaa kilpikäden puolelle 2 kertaa Tuomas Tarkki on yllätetty. Ja nyt on Saipa vahvoilla 2 pisteeseen tässä kamppailussa. Jaatinen vauhtiin 2 maalia tällä kaudella tähän mennessä. Jaatinen, kyllä oli Kesy ja Jyp yritykset. Saipa voittaa kamppailun. Andreas Bernard on vakuuttava voittomaalikilpailussa. Ja McIntyre Mankinen onnistuvat maalin teossa. Näin ollen 2 pistettä matkaa Lappeenrantaan, mutta olipahan heikot yritykset.